Tässä olisi kuulkaa tosimiehen Pitäisikö mun viedä tää Kannelmäen KK-kauppaan takaisin? Saatana, ei tää kestä edes jäätymistä. Kattokaa, onko ES-törkki pikkasen turpaa kunnossa. Kuinka raikas ja ravitseva. Onko vähän se pullistunut? Saatana. Saatana. Saiskohan tätä sulamaan mitenkään? Katsotaas, miten sulamaan, kun annetaan sille vähän lämpöä ja läheisyyttä. Tää pitää juoda vielä. Mä meinasin, että mä testaan. Antaa tippua tolleen hiljaa. Tosin tää voi olla, että tää vähän ruiskuaa tää lämmitetty. Tuli muuten mieleen, että mähän ostin sieltä Lidlistä, niin mä ostin limonaatiakin 2 litraa. Mä lähden tutkimaan, löytyykö se tuolta autosta.